Eurooppa, unioni. Kaksi sanaa, jotka yhdessä kuultuna tuo ihmisille mieleen joko enimmäkseen positiivisia asioita tai sitten negatiivisia. Syntymästään asti EU on ollut eräänlainen status, johon kaikki mukaan pyrkivät maat ei ole onnistunut edes yltämään. Tänään EU jakaa kuitenkin mielipiteitä kiivaammin kuin koskaan ennen. Siitä asti, kun ensimmäiset ihmiset astu Euroopan mantereelle kymmeniä tuhansia vuosia sitten, täällä on vuodatettu enemmän verta kuin Aasian, Afrikan ja Amerikan mantereilla yhteensä. Eurooppa on maantieteelliseltä sijainniltaan otollinen kohtaamispaikka kaikille kulttuureille joka puolelta maailmaa, mikä on tehnyt Euroopasta luontevan taistelutantereen. Kunnes toinen maailmansota vaati yli 60 miljoonan ihmisen kuoleman ja oli siten historian kuolettavin konfliktitilanne. Vasta tämä kauhujen ajanjakso, jolta kukaan eurooppalainen ei voinut välttyä, aloitti Euroopassa erään poikkeuksellisen ja kauniin ajatuksen. Mitä jos me ei pyrittäiskään ylläpitää maiden välistä rauhaa asevoimien tasapainolla, vaan sen sijaan Euroopan talous, politiikka, tiede ja kansalaiset yhdistettäisiin niin tiiviiseen yhteistyöhön ja toisistaan riippuvaiseen tukiverkostoon, että sotimisesta tulisi täysin epäkäytännöllistä. Euroopan unioni syntyi yhtä yksinkertaista tavoitetta varten: rauhaa. Ja sen ansiosta Eurooppa ei ole nähnyt sotia yli 70 vuoteen. Euroopan unioni on tänä päivänä maailman toiseksi suurin talousjärjestelmä ja maailman suurin markkina-alue. Euroopan unionin kansalaiset nauttii tänä päivänä monista yksilöllisistä vapauksista. EU takaa kansalaisilleen tasa-arvoiset ihmisoikeudet, vaivattoman matkustamisen, edullisen viestinnän, elintarvikkeiden ja palveluiden runsauden sekä tiukat terveys- ja turvallisuusmääräykset. Euroopan tiedeohjelma on rakentanut Euroopasta maailman tieteellisen kehityksen keskuksen, jossa tehdään enemmän ja isompia yhteishankkeita kuin koskaan ennen, koska maailman innokkaimpien opiskelijoiden, parhaimpien ammattilaisten ja ajantasaisimpien työskentelyvälineiden on helppo kohdata Euroopassa EU-säädösten ansiosta. Kaikki edellä mainittu kuulostaa epäilyksettä mahtavalta. Mutta Euroopan unioni herättää kansalaisissaan myös paljon epäilyä, epävarmuutta ja epäluottamusta. Euroopan unionin pääkaupunki on Bryssel, joka tuntuu etäiseltä ja vieraalta. EUn politiikkaa on usein vaikea ymmärtää yhden suomalaisen näkökulmasta, ja sen takia ihmisten on joskus vaikea äänestää tai edes muodostaa minkäänlaista mielipidettä koko Eurooppaa koskevista asioista. Tätä tilannetta ei helpota se, kuinka surkea EU on tavoittaa kansalaisiaan ja selittäen tekemisiään ja pyrkimyksiään, joten ansaitakseen kansalaistensa luottamuksen EU vaatii entistä enemmän rehellistä ja luotettavaa tiedotusta sekä molemmin suuntaista viestintää. Jos Trump on meille jotakin opettanut, niin käytä kieltä, jota kansa ymmärtää. Ihmisten epäusko EUta kohtaan johtuu toisinaan myös ulkopuolisista ongelmista, joita se ei kykene täysin tyydyttävällä tavalla ratkaiseen. Vuoden 2015 pakolaiskriisi on aiheuttanut suunnattomasti kitkaa EU-maiden välille. Toiset on vastaanottanut enemmän pakolaisia kuin toiset, reunavaltioihin on tulvinut enemmän pakolaisia kuin ne kykenee käsitteleen, minkä takia ne tuntee jääneensä ulkopuolelle EUn tukiverkostosta. Jotkut valtiot on laittanut rajansa täysin kiinni, mikä tietysti vaikuttaa kaikkeen muuhunkin EUn sisäiseen liikenteeseen. Euroopan unionin vapaus ja vauraus tekee siitä erittäin houkuttelevan muuttokohteen, mikä aiheuttaa väittelyä myös siitä, onko Euroopan runsas maahanmuutto yleisesti ongelma vai rikkaus. Tulisiko meidän rajoittaa maahanmuuttoa vai olla suvaitsevampia, jotta eri kulttuurit vois kohdata täällä turvallisesti ilman ennakkoluulojen tai syrjinnän aiheuttamia levottomuuksia? Pakolaiskriisin lisäksi Eurooppaa uhkaa horisontissa se sama ongelma, josta se pääsi onnistuneesti eroon yli 70 vuotta sitten, nimittäin sota. Tähän asti EUn puolustus on ollut Yhdysvaltojen kanssa solmitun sotilasliitto Naton harteilla. EUn ja Yhdysvaltojen ulkomaanpolitiikat on kuitenkin nykyään sellaisessa ristiriidassa, joka herättää epäilyksiä siitä, voidaanko me enää luottaa Yhdysvaltojen tukeen.
EUn jäsenvaltioiden omat puolustusvoimat muodostaisi yhdessä maailman 3. suurimman armeijan, joka voisi olla Euroopalle huomattavasti luotettavampi ja edullisempi vaihtoehto. Se edesauttaisi osaltaan myös EUn ryhmäytymistä, kun sotilaat 28 eri valtiosta kohtais jakaa kulttuurillista yhteisymmärrystä. On tietysti järkyttävää, että me joudutaan edes keskustelemaan sodan mahdollisuudesta, mutta sellaiset on ajat. Oli se ongelma sitten sota tai mikä tahansa, Euroopan unioni voisi parhaimmillaan olla niinku Transformers tai Power Rangers, yksilöistä koostuva tiimi, jolla on omat sisäiset kinastelunsa, mutta joka yhteisen ongelman kohdatessaan kykenisi muodostuun valtavaksi oikeuden puolustajaksi, jonka jäsenet tukee täydellisesti toisiaan. Euroopan unioni on lupaus rauhasta, ja se on lupaus, jota kannattaa vaalia.